Mä oon Ella. Oon toisella luokalla. Meillä on mukava koulu ja mukava opettaja. Musta tuntuu, että teidän koitais lakkauttaa kouluja. Lakkauttaa? Mitä tämä on? Ei mikään hätä, Tosi kiva. Vaarasit koko Formularata-hankkeen. Mikä Formularata-hankke? Te olette suuressa vaarassa. Se poika oli F1. Ja se toinen oli sen isä. Teidän koulu puretaan. Nyt on tullut aika. Jee, ruoka-aika! Ollaanhan me kavereita aina silti, vaikka meidän kodit menisikin. Totta kai ollaan. Me ei luota siihen tyttöön. Miksi se salailee jotain? Te haluatte haastaa meidät kisaan. Onko teillä mitään käsitystä, miten nopea F on? Ei teillä ole mitään saunaa. Nyt tulimme ostamaan teiltä yhden formulan.